Minä olen Mauno Kataja. Näette kuvasta Raamatun, jossa on mustia kohtia. Jumala näytti minulle ilmestyksessä ollessani rukouskokouksessa 1980-luvun loppupuolella. Mitään tiettyä Raamatun kohtaa en huomannut, että missä ne olivat. Olimme polvirukouksissa, kun Jumala laski eteeni avoimen Raamatun ja näkymätön käsi alkoi kääntämään Raamatun lehtiä, joissa näin hyvin monia mustia kohtia. Mustat kohtat alkoivat Vanhan testamentin puolelta ja jatkuivat Uuden testamentin puolelle, jossa niitä oli enemmän, aina Raamatun loppuun asti. Minä olin suuren hämmästyksen vallassa, että mitä tämä on. Huokasin Jumalan puoleen ja kysyin, että Jumala, mitä nuo mustat kohdat oikein tarkoittaa? Herra, mitä sinä haluat tällä sanoa? Jumala vastasi hyvin vakavalla äänellä, ei korvin kuultavana äänenä, vaan sisäisellä hengen korvin kuultavina. Jumala sanoi, että minä en ole antanut kenellekään ihmiselle lupaa, enkä oikeutta muutella minun sanani sen mukaan, mitä ihmisen elämään ja tapoihin parhaiten sopii, vaan ihmisen täytyy muuttua minun sanani mukaan. Jumalan vastauksen aikana päälleni laskettiin raskas kuorma, joka tuntui siltä, että polveni painuvat lattian sisään. En ole koskaan ennen tuntenut mitään sellaista sisäistä kuormaa. Se Jumalan ääni oli niin tavattoman vakava ja varoittava, että en voinut enää pidätellä kyyneleitäni ja mietin, että ollaanko me ihmiset niin epäuskoisia ja rohkeita, että tietoisesti muutellaan ja vääristellään kaikkivaltia Jumalan antamia ohjeita ja opetuksia. Jos me niin teemme, niin me teemme sen omaksi kadotukseksemme. Olisi hyvä olla varovainen, kun tulkitaan ja selitetään Raamattua, että se pysyy sen, mitä sinne on kirjoitettu, eikä vaan omia mielipiteitämme. Sillä me joudumme niistä jokainen vastaamaan, jos me opetamme vastoin, mitä Raamattu sanoo.